Jari Kukkonen Itä-Suomen yliopistolta. Esitykseni aihe teknologis-pedagogisen tiedon kehittyminen kestävän kehityksen opintojakson aikana. Tällä dialla vasemmalla on Tonderin ja kumppaneiden kvalitatiivisen tutkimuksen avulla yhteenvetoartikkelissa esitetty muutamia avainkohtia, jotka he katsovat liittyvän menestykselliseen opettajaksi opiskelevien TVT-opetuskäytön tiedon edistämiseen. Tällaisia ovat spesifit aihealueet, tuettu suunnittelu ja autenttinen projekti, ryhmäkeskustelut, havainnointi, omien käsitysten ja asenteiden reflektointi siis, opettajan kouluttajien käyttäminen roolimalleina, toiminnan aikainen palaute ja organisationaalisena seikkana resurssointi. Oikealla on sitten, miten tässä meidän kasvatus kestävään tulevaisuuteen opintojaksolla näitä seikkoja on ehkä huomioitu. Kestävän kasvatuksen moduulin projekti oppimistehtävänä opiskelijaryhmillä oli laatia TVT:tä hyödyntävä opetusmoduuli. Opiskelijat työskentelivät moniammatillisissa ryhmissä. Heidät ryhmiteltiin siten, että samassa ryhmässä työskenteli luokanopettajaksi opiskelevia, aineenopettajaksi opiskelevia, opinto-ohjaajaksi opiskelevia ja erityisopettajaksi opiskelevia. Ja tästä seurauksena erilaisista aikatauluista ja muista seikoista opiskelijaryhmät työskentelivät vahvasti verkkoympäristössä. Toiminnan aikaista palautetta annettiin Technology Integration Assessment-rubrikin suomenkieliseksi käännetyllä versiolla ja opiskelijoita pyydettiin tekemään ryhmäkeskusteluja palautteen pohjalta. Täällä on vielä hieman tarkemmin kurssin rakennetta. Luennoitsijana toimi 3 eri perspektiivistä luennoivaa asiantuntijaa. He tarjosivat muun muassa kestävän kasvatuksen opetusmalleja, joita opiskelijoiden vaadittiin soveltavan projektitehtävässä ja raportoivan vielä lopuksi, miten ja millaista mallia he olivat soveltaneet. Projekti eteni siten, että opiskelijaryhmät laativat omat ensimmäisen vaiheen suunnitelmat, joihin rubriikin avulla annettiin yhdessä useamman kurssin opettajan kanssa palautetta. Ja palautteesta opiskelijat kävivät ryhmäkeskustelut, miten jos on tarvetta muuttaa ja korjata suunnitelmaa ennen kuin he sitten toteuttivat nämä projektinsa. Projektit piti kohdistaa ei kouluun, vaan johonkin ulkopuolisen yhteistyötahon kanssa tehtäviksi. Tämmöisiä oli esimerkiksi partiolaiset, tyttöjen tupa, nuorten talo ja muita sellaisia, joissa oli kouluikäinen kohderyhmä. Kuten jo aikaisemmin mainitsin, moniammatilliset ryhmät työskentelivät verkkoympäristössä. Tässä näkyy muutamien työryhmien Office 365 ympäristössä olevia alueita. Osa työskenteli osittain muiden sosiaalisten median sovellusten avulla. Kuitenkin kaikki ryhmät esittivät omat suunnitelmansa tänne, jonne laitoimme myös palautteen ryhmäkohtaisesti esille. Kaiken kaikkiaan kurssille osallistui 210 opiskelijaa, josta 75% on naisia, kuten normaalisti opettajaksi opiskelevissa on. Aineiston keräsimme
ennen kurssia tai kurssin alussa kyselyllä sekä kurssin lopussa oikeastaan loputtua kyselyllä. Opiskelijat olivat pääasiassa 4. vuoden opiskelijoita, hieman vähemmän 3. vuoden opiskelijoita ja lähes loput 5. vuoden opiskelijoita. Siis kyseessä ei ollut aloittelevat opiskelijat. Dialla sitten hieman kyselyn tuloksista. Ensinnäkin 3 väittämää sisältötiedon alueelta, kuinka eksperttejä he kokevat olevansa kestävän kehityksen alueella. Keskiarvo on varsin korkea, eikä se kurssin aikana juuri muuttunut. Sen sijaan pedagogisessa tiedossa opiskelijat arvioivat kurssin jälkeen tasoaan ylemmälle tasolle. Ero on toistomittaisten t-testillä katsottuna tilastollisesti merkitseviä. Mielenkiintoista tässä on mielestäni se, että myös sellaiset väittämät, joissa on niin sanottuja 21 taitoja, kuten luovuus, ongelmanratkaisu, kriittinen ajattelu, näissä myös opiskelijat katsoivat taitotasonsa kehittyneen. Pedagogisessa tiedossa yleistasolla opiskelijat katsovat taitotasonsa jo alussa varsin korkeaksi. Hieman pientä kriittisyyden lisääntymistä kurssin loputtua ilmenee. Pedagogisen tiedon koskien 21 taitoa omassa opetuksessa tulen vaatimaan oppilailtani opiskelijat kurssin jälkeen suhtautuvat muutamaan 21 tason kriittisemmin kuin ennen kurssia. Esimerkiksi tulen vaatimaan ongelmanratkaisua, itsenäistä opiskelua. Muutoin taso on varsin korkea. Teknologis-pedagogisen tiedon ytimessä, jolloin tavoite on arvioida sitä, miten yhdistää menetelmiä, sisältöä ja teknologiaa. Opiskelijat arvioivat hieman alemmalle tasolle ennen kurssia kuin kurssin jälkeen. Seikkoja, jotka liittyvät sisällön ja menetelmien yhdistämiseen teknologiaan sekä taas toisinpäin teknologian yhdistämistä menetelmiin ja oppimiseen. Ja sitten hieman yhteenvetoa. Kurssin tai opintojakson aikana tehty projektityö ja opiskelu auttoi, nosti tasoja teknologis-pedagogisessa tiedossa ja teknologis-pedagogisen tiedon ja sisällön yhdistämisessä. Mielenkiintoisesti sisältötiedon ja pedagogisen sisältötiedon kohdalla näyttää olevan jonkunnäköinen kattoefekti. 4,5 keskiarvo loin asteikolla 1-6 on varsin korkea. Mielenkiintoista oli erityisesti 21 vuosisadan taitoihin liittyvä kriittisempi arviointi, eli loppumittauksessa muutamat asiat olivat menneet alemmalle tasolle. No, mitä tästä opimme? Koemme, että tämä TEPAK-rubriikkiarviointi oli hyvä väline palautteen antamiselle ja toivottavasti opiskelijoille oman taitotason reflektioinnille. Ja lisäksi Tonder esittämät suunnittelukriteerit voisivat olla hyvä suunnittelun lähtökohta oppimisympäristön suunnitteluun.